Tervehdys. Minä olen Juha Markkanen, toimin Suomen suurlähettiläänä Singaporessa. Suurlähettiläänä, kun avustamme Team Finland yritystyössä yrityksiä, tehtävämme on avata ovia, verkottaa suomalaisia yrityksiä omissa asemamaissamme ja auttaa tarvittavissa kaupan esteissä ja järjestää esimerkiksi yritystilaisuuksia, joita voimme järjestää käytännössä hyvinkin jopa maksutta suurlähetystön virka-asunnossa, jota useasti sanotaan nimellä residenssi, tai sitten lähetystön tiloissa. Jos olet harkinnut yrityksessäsi lähtemistä kansainvälisille markkinoille, vientiin, niin mielestäni ehdottomasti kannattaa aloittaa ensin kotitehtävien tekeminen valtion Team Finland-verkostosta, jolla on Kuopiossa hyvä edustus. Täällä Kuopiossakin toimivat Business Finland, ELY-keskukset, tulevat elinvoimakeskukset ja myös Finnvera. Kannattaa kaikissa 3 paikassa käydä juttelemassa asiantuntijoiden kanssa ja miettimässä, miten kannattaa lähteä. Ulkoministeriöllä on edustustoverkosto, joka Kaakkois-Aasiassa meillä on useassa maassa suurlähetystö, ja me autamme myöskin edelleen, verkotamme, neuvomme, avustamme, ja meidän tietomme löytyvät ulkoministeriön verkkosivuilta, kaikkien lähetystöjen yhteystiedot. Minusta keskeisin virhe on se, että lähdetään vähän niin sanotusti soitellen sotaan. Ja soitellen sotaan ei kannata lähteä, ja tämä tarkoittaa sitä, että kotitehtäviä ja asioiden selvittämistä, markkinoiden selvittämistä, kilpailijoiden selvittämistä, sen selvittämistä, minkälainen minun yritykselläni olisi tämä markkinatilanne, niin sitä ei koskaan voi tehdä liikaa. Ja Kaakkois-Aasiassa on kasvavat markkinat, ja Singapore on se valtio Kaakkois-Aasiassa, jossa siis 660 miljoonaa kansalaista ja trendi kasvava, markkinoiden koko on kasvava, niin Singapore on se korruptiovapaa paikka, jossa pärjää englannin kielellä ja jossa on turvallista toimia. Niin Kaakkois-Aasian osalta minusta on turvallista lähteä selvittämään asiaa Singaporen kautta.